Hei kaikille! Tänään olemme erittäin innoissamme voidessamme esitellä kaupan Lidl-upouuden digitaalisen kuvaston. Tutustu rauhassa näihin uskomattomiin tarjouksiin ja katso. Olisiko jokin näistä upeista tuotteista näin edulliseen hintaan sinulle hyödyllinen viikoittaisten säästöjen tekemiseen? Muista tilata kanavamme, tykätä tästä videosta ja jakaa se eteenpäin. Suurkiitos loistavasta tuestasi! Kiitos paljon kanavan tilaamisesta ja tykkäyksestä. Toivomme todella, että löysit tästä kuvastosta juuri sen, mitä etsit parhaaseen hintaan. Jos et, seuraa kanavaamme tiiviisti, sillä seuraavassa kuvastossa voi olla juuri se, mitä tarvitset. Kiitos, pysy positiivisena ja nähdään pian.